Kivikari Ylitalon alpakoista ja me ollaan Suomen ensimmäiset alpaka- ja lammankasvattajat, ollaan aloitettu vuonna 2002. Mun teki mieli sanoa, että antakaa sattumalle mahdollisuus, mutta se ei suinkaan alkanut niin, vaan 1,5 vuotta me sitten miteltiin voimiamme maatalousministeriön kanssa, että me saatiin ensimmäiset eläimet Suomeen. Ja sitten kun me oltiin muutama vuosi eläinten kanssa pyöritty, niin jostakin amerikkalaisesta lehdestä luinkin, että niitähän käytetäänkin terapiaeläiminä. Ja ajateltiin, että no niin, tämähän on juuri se meidän juttu, koska me ollaan nimenomaan satsattu ei mihinkään villahienouksiin eikä erikoisiin väreihin, vaan nimenomaan siihen hyvään luonteeseen. Näistä meidän eläimistähän voisi löytyä niitä terapiaeläimiä. Ja vuonna 2007 perustettiin Terapia Alpakat ja Laamat ry tavallaan koordinoimaan tätä terapiakäyttöä, eli me haluttiin, että siihen tulisi nimenomaan ammatti-ihmiset vetää sitä terapiapuolta. Tähän eläinavusteinen toiminta jaetaan 2 osaan, eli eläinavusteista toimintaa, mikä voi olla maallikon vetävää, esimerkiksi tämä kaverikoiratoiminta, ja sitten eläinavusteista terapiaa, jolloin täytyy olla terapeutti. Ja me notkuttiin yhdessä siinä alpakka-aitauksen ympärillä, ja mä sitten sanoin Lissulle, että meillä on hyvät eläimet tässä, että me tykättäisiin, että me päästäisiin oikeasti niin kuin katuuskottaviksi, että me saataisiin oikea terapeutti, joka vetäisi tätä terapiapuolta, mutta meillä ei ole terapeuttia. Hänen ilmeensä oli täysin hämmästynyt, kun sanoi, että että kun mä olen toimintaterapeutti, olen muuttanut seuduilla ja etsin juuri jotakin uutta pipinää, mihin suuntaan lähtisin. Ja näin päätimme, että eiköhän lyödä hynttyyt yhteen. Ja meidän systeemi toimii siten, että Lissu ikään kuin vuokraa meidän alpakkatallia ja meidän eläimiä omille toimintaterapian asiakkaillensa. Jolloin mun ei tarvinnut lähteä opiskelemaan, Lissun ei tarvinnut ostaa eläimiä. Muutamia rohkeita asiakkaita saatiin, jotka halusivat tulla kokeilemaan, minkälaista eläinavusteinen alpakka- tai laamaterapia olisi. Ja sitten sana rupesi kiirimään jo niin, että oli muutamia asiakkaita, jotka osasivat tuolla keskussairaalalla jo sanoa, että me haluttaisiin sitten sinne mieluiten toimintaterapiaan. Tavallaan se mun mielestä on niinku tärkeää, jos lähtee yrittäjäksi tälle alalle, että antaa sille sattumalle mahdollisuuden ja miettii just niin kuin tämä sanotaan Hahkialankin toimitusjohtaja, että miettii mitä sulla on itsellä. Ja jos on niinku kiinnostusta johonkin, niin antaa sille halulleen vallan. Niin mä oon aina halunnut hoitaa eläimiä, tulla eläinten kanssa töihin, tehdä eläinten kanssa jotakin. Ja tavallaan mä rupesin seuraamaan sitä ajatusta, että ne eläimet on se juttu, niin yhtäkkiä se alkoi se lumipallo tosiaan muodostua ja siihen alkaa tulla niitä elementtejä koko ajan lisää. Ja lähteekö rakkaudesta eläimiin, onko se edelleen rakkaudesta eläimiin vai liiketoimintaa? Jos se on muuttunut liiketoiminnasta, niin missä vaiheessa? 10 vuotta on ollut mahdollista. Kuinka kauan siinä kesti, että tämä rupesi olemaan niin tulonmuodostustakin eikä pelkkää menoa? Tämähän oli, siis joo, mä jätin nyt kertomatta tämän ihan tämän alun, siis mehän ollaan myyty niitä vasoja. Sehän oli se alkujuttu, että me myydään villantuotanto on ihan marginaalista, sillä ne ansaitsee omat ruokansa. Mutta se, että me myydään vasoja, niin se on ollut koko ajan kannattavaa. Meillä on 90 hehtaaria viljelyksessä oleva peltoa ja useampana vuonna alpakan myyntitulot on voittanut viljanmyyntitulot. Onko se 100 tuntia, niin onko siinä monta eläintä vai? 2 meillä yleensä on. Jos vaan isäntä kerkki, välillä mennään ulomaaman kanssa 200kin, kun ei. 2 eläintä ja vähintään 1 hoitaja mukaan? Joo. Tai siis jokaisella eläimellä on oma hoitajansa. Jos isäntä ei kerkki, niin mä oon sitten 1 eläimen kanssa. Minä ja ulolaama. Me ei olla silleen kaverikoiria. Ja mä vähän pelkäsin jossain vaiheessa, että kun on paljon tätä vapaaehtoista toimintaa, että mihin kohtaan me asetutaan siinä. Että haluaako ne maksaa alpakasta, jos ne saa koiran ilmaiseksi sinne. Mutta haluaa ne, onneksi. Tuntuu, että se, että antaa sille intohimolleen vallan, se mitä te tykkäätte oikeasti tehdä, niin seuratkaa sitä tähteä, niin sitten alkaa tapahtua.